hyvää huomenta. Ajattelin nyt kuvailla semmosen pienen esittelyn tästä salista, missä käy reenamassa. Fit Kuopio. Helvetin hyvä sali. Siellä on mitä kaikkea sitten löytyy. Minä käännän kameran toisinpäin, niin mennään sisälle. No niin. Sisään tullaan. Kengille on oma sali. Tuossa kirjaavuttaa sisälle. Hinnasto. Ja silloin kun on henkilökunta paikalla, niin tässä on anssi. Lisäravinnetta. Ei tarvii olla katapolian kourissa. Säkki löytyy. Siellä on lämmittelylaitteita. Aerobisia laitteita. Tämä on hyvä selkävaivaisille, tämä, missä on selkänoja tämä kuntopyöräsysteemi. Semmonen Harley Davidson tyylinen. Tuolla on normaali kuntopyörä. Sitten on cross-traineria, juoksumatto, puolakuissa on hyvä venyitellä. Sitten soutulaitetta, jos ei järvelle pääse soutamaan. Sitten on vatsalihaslaitteita. Tämmönen up coaster. Helvetin hyvin ottaa koko matkalle vatsalihaksia. Siellä on lisää ravinteita. Tuo oven takana InBody mittaus. Uusinta teknologia jo. Ja sitten voi dipaata alavatsoja tehdä. Tavaa vatsalihaspenkki. Voisi jäädä kaltevuot sen mukaan, missä kunnossa on maha. Eli vatsat. Sitten on tämmönen joku, en edes tiedä, joku näyttää semmoselle porraskonneille tai joku semmonen. Sitten teillä on semmonen hyvä asia, että tuolla on lapsiparkki. Elikkä lapset voi jäädä tuonne leikkimään, siellä on monesti hoitajatkin. Voi treenata ihan rauhassa sitä aikaa. Venyttelypaikko. Lämmittelyyn pieniä käsipainoja, jumppapalloja, posupalloja tai kääntö puolikas pallo. Sitten selkälaitetta poistin tämmönen ylätalja härpäke. Tosi hyvä. Siinä tullut kaareva vähän semmonen luonnollisempi liike. Selkälihaspenkki. Sitten vatsalihaskoneen liikkuu yläosa ja alaosa ja tässä pystyy sietämään tämä. Sitten tullaan sivuttain vatsalihaksia. Se on helvetin hyvä. Se on tehtyä kylkiläski. Sitten on Smitti. Tämä on erilainen kuin normaalisti. Tämä on vähän niin kuin vinoa, tämä kisko. Normaalisti se on suora, pystysuora. Mutta tässä kun se on vinoa, niin siinä pystyy huomattavasti enemmän hyödyntämään niin kuin monissa liikkeissä. Sitä on luonnollisen polikerran. Paljon parempi. Alatalja. Se on ihan perus, vähän ylempää tullota vetoa siinä. Ei tuu alaviistosta, vaan vähän yläviistosta. Se on helvetin hyvä. Sitten ylätalja. Se on ihan normaali. Ei ole mitään erikoista.
Ja ristitalit on normit. Sitten on noita vahvakuulia, käsipainoja, normit. Ei erikoista, paitsi että täällä on niinku ihan isollekin miehille löytyy noita käsipainoja. Tuolla jos joku tekee hauista 10 sarjan, niin yhdellä kädellä, niin mä tarjoan munkkaa. Toinen ristitali, siinä on samalla lailla kuin toisessa sijaittavat nuo korkeus, mitä korkeutta tahdot tullut. Ja sitten tässä on vähän kepoisempi tuo pakka, niin on, jos ei ole mikään hirveä punttimonsteri, niin helpompi sijaittaa tuo vaan. Voimateline. Siellä voi roikkua yllällä vaikka mitenkään päin ja voi sijaittaa noita turvarautoja näitä. Turvarautoja nyt voi tehdä isoillakin painoilla. Penkki. Vinopenkki. Tätä en ole itse hirveästi käyttänyt, koska en tykkää tehdä vapailla painoilla vinopenkki. Tuolla on toinen penkki. Sitten tämmönen kyykkylä. Squat machine. Tämä on helvetin hyvä. Jopa minä, vaikka on selkä paskana, niin pystyy tässä ehtimään semmosen liikeraan, että se ei käy pahasti selkä. Tulee se nosto tai työntö, niin vähän niinku etuviistoon voi ottaa, niin se ei jotenkin niin pahasti käy selkä. Eli very good. Sitten on hoisti. Prässi. Tässä tämä, niin kuin missä muotaan, liikkuu mukana. Keinu. Aika monet nämä hoistit semmoset, että ne keinuu kivasti. Tässäkin saa hyvää liikeraa, niin jopa minä pystyn reenaamaan. Vähän se esijalatoja. Pohjelaite. Se on ihan normaali, ei mitään erikoista. Ja sitten on häkkijukkikone. Se on aika hyvä. Sitäkin kokeilin, pystyy jopa vähän tekemään. Ja erilainen tullut selälle tuki tuossa. Niin. Se ei ole normaali, että hartioista tullut se paine. Pystyy vähän paremmassa asennossa tekemään niin selkäongelmia ajatellen. Sitten on rintaprässi. Tämäkin kiikkuu kivasti siihen, se ottaa kaahto. Helvetin hyvä elliptinen liikerata. Tässä on sitten sisäreisi, ulkoreisi. Reiden loitonta ja lähentäjä. Näitä sijätelemällä määrätte, että kumpako tehdään. Tuokin on aika hyvä. Sitten perusreisin ojennus. Sekin kiikkuu, tuo hoisto. Backdekki. Ja siinä voi tehdä sietämällä noita, missä kahvat on. Pystyy tekemään takaloukkoa tai ihan kumpaa haluaa. Sekin on hyvä. Ja sitten on pystypunneruslaite. Meikä on sen verran pullukka, niin en pysty menemään tähän silleen. Tai pystyn menemään, mutta en pysty tekemään. Tullut liian taakse olokapit, jos mä en tule oikein. Nää ylläsimmään tähän silleen nuoma selkänojia päin, niin silleen on helvetin hyvä. Sitten hammerisoutulaite. Siinä on hyvä tehdä selkeä. On tuki rintaa. Ja sitten rinta tähän, niin hävii paine alaselältä poikki, niin pystyy rutistamaan hyvin yläselällä. Toisin sanoen, jos on alaselässä ongelma, niin pystyy tekemään kovia reeniä silti semmoista kohti suoraa soutua.
toisin kuin alaselässä, sitä ei saa millään tavalla pois sitä painetta alaselästä, niin minä en sitä hirveästi enää pysty tekemään. Semmoinen. Helvetin hyvä sali. Ja siellä on nämä laitteet semmosia, että aika paljon vaikutti minun salivalintaan se, että ne mahdollistaa minun reenaamisen, vaikka mulla on selkä paskana. Ja semmoista. Jatketaanpa ulkopuolella lisää. No niin, semmonen sali on. Minä oon ainakin tykännyt reenata siellä, että on just semmoset laitteet, että pystyy tekemään suht kovia reenejä, vaikka niinku on vähän noita vaivoja, selkävaivoja, olkapään vaivoja. Se nyt on tullut selväksi, että päässä on vikko, mutta sillä nyt ei voi mitään, eikä noilla laitteilla siihen voi vaikuttaa. Jos asuu Kuopiossa, niin kannattaa ehdottomasti testata. Hyvää salia. Ja tosi mukava porukka on tuolla salilla, että siellä ei siellä ihmiset juttelua keskenään melkein olisi kavereita. Ja monista on tullutkin kavereita, että tosi hyvä ilmapiiri. Toisin kuin monella muulla salilla Kuopiosta. Ei ihan joka paikassa ole näin hyvä ilmapiiri. Tänne tullaan mielellään reennoon. Tekisi meillä tulla muutenkin vaikka reennoissa. Juttele. Kun silloin ei ole hirveästi juttelemaan reen. Mutta muista jumpa.